Hyvää päivää kaikille. Nyt lähdettiin vähän pyöräilemään. Mennään tuonne mettään ja sitähän taas selitetään kohta vähän enemmän. Mut nyt tässä on kameran mikrofoni testissä, niin nyt on tää pelkästään DJI peruskameran käytös ja liitetään nyt toi ostettu langaton mikrofoni tähän kameran kiinni, mikä esiteltiinkin tuossa videolla, ja sitä rataa jatketaan. Katsotaan äänenlaatua. Pistetään tämän tiedot tähän. Tää oli AliExpress tilaus. Sopii kaikkiin kameroihin, vissiin kännykkäänkin ja kaiken maailman johtoja mukana. Nyt olisi vaan hyvä, kun saataisiin tämä tuulen kohina tästä kans pois, niin mennään tuonne mettään pyöräilemään. Mulla on tämä fatbike tässä näin, niin sitten on muutenkin tämä DJI Osmo kameran vähän niin kuin testissä tässä, että miten tämä kuvaa. Niin tosiaan mennään tekemään toi tonne Temun risukeittimellä tekemään tuota nuudeliannosta, tuliset nuudelit tänne mettään, niin katsotaan joku hyvä paikka. Kamera vähän niinku testissä muutenkin täällä, töyssysissä vauhdeissa ja tommoseja, että millainen kuvanlaatu, että mielestä se vanha Sony, mikä mulla oli, niin mä en oikein, mä ennen tykännyt siitä todella paljon, mutta Sonyn mulla oli tää 4K-kamera ja sitä ennenkin ollut Sonyn Action kamera, mutta aikaisemmin on kyllä tykännyt, mutta viime aikoina en. Täällä on, pitäisi olla ihan hyvä kuvanlaatukin nyt. Kuvataan 4K-kuvalla. Itsekin pitäisi nyt sitten aloitella tässä varmaan parin viikon päästä, kun luvattu vähän kylmää keliä nyt tähän näin, niin mä en viitti vielä lähteä telttailemaan, mutta tämmösiä päiväreissuja voi välillä tehdä. Noista puista ei viitti oikein mennä pyörällä yli. Hieno päivä. Ei voi muuta sanoa. Todella nätti keli. Esitellään vähän näitä kenkiäkin, mitä mulla on nyt jalassa, niin nekin on tuolta Temusta hankittu. Mä en muista, että onks ne millään mulla videolla vielä näytettykään. Tarkoitettu vähän tänne metsäreissuille. Nyt ei mitään, tossa hetken päästä pitäisi tulla semmonen kalliopaikka, niin katsellaan kohta. Tässä tulee hiki. Hyvin tää menee. Vähän kuhasta, mutta taidettiin löytää semmonen
paikka nyt, että missä olisi varmaan suht rauhallista. Ettei ketään tulisi välttämättä ihan heti vastaan. Tää on ihan, tohon pääsee istumaankin hyvin. Tässä on paljon tommosta tippunut tommosta risuakin tänne. Tänne näin, niin pistetään pyörä tohon kalliota vasten ja otetaan vähän vettä ja aletaan tekee. Joo. Elikkä siinä on mun sähkö fatbike Helkamalta ja aikaisemmallakin videolla esitellyt, mutta ajattelin, että nyt voisi esitellä kans taas, kun ollaan täällä mettässä pyöräilemässä. Toivottavasti tykkäätte videosta, niin aletaan ottaa reppua pois. Ja rantaa, niin katsellaan. Siellä meni todella alhaalla. En tiedä, näkyykö videolle. Siinä meillä risuja kasa hankittuna. Pistetään toi kamera tohon noin. No niin, kokeillaan tätä meidän mikrofoni tälleen. Mennään vielä etsiin muutama pätkä, ettei lopu keske sitten. Tuskin loppuu, mutta otetaan tosta vaikka joku pieni pätkä tosta puusta. Niin kaikki otetaan kumminkin maasta. Niin tääkin on katkennut. Niin katkennut. Pärjätään näillä. Aleta kumminkaan mitään kauheita kokkoa tekee. Joo. Elikkä tässä meillä on nää Bulldogin 3x spicy nuudelit. Todella väitetään, että on todella tulisia. Se nähdään kohta. Täällä on muurahaisia. Älkää tulko mua syömään. Tää pitäisi olla aika helppo kasata tosta tuosivuja. No niin. Siinä lähdetään sytyttelemään. Mä nyt turvauduin vähän tämmöiseen nopeampaan kikkaan, niin tehdään silleen, että toi mulla on vähän sytytysnestettä nyt. Sitten silleen katsotaan, ettei sytytetä koko paikkaa. Varovaisesti tosta. Noin pitäisi kyllä ajaa kyllä asiaa jo. Sitten mulla on sytkäri mukana mulle. Nyt jossain vaiheessa opetellaan sitten toi muunlainen sytyttäminen. Mut nyt on tämmönen systeemi. Täällä on itikoita paljon. Siitä lähtee. Elikkä tää on sieltä Temusta kanssa ja tässä on nämä mun Temun kengätkin.
Niin. Sitten on tää, millä tehdään nämä nuudelit. Tässä on mitä saadaan hyvin nuudelit pois tuolta nesteestä ja tolleeni. Ai, että on mukavaa, hei. Vitsi, kun olisi makkaraa mukana. Täytyy katsoa silleen, että ei pistä kovin paljon kerrangaa tuohon. Mikäs tässä ollessa, hei. Aivan mahtavaa. Ihan kesäinen fiilis jo. Kohta päästään syömään bulldakkia ja lusikkaa ei oo, mutta se täytyy keksiä jollain sit millä syö. Niin mä luulen, että mä teen silleen, että melkein ton kiposta suoraan vähän niinku juomalla. Ei oo puukkoakaan mukana, että pääsis veistelemään mitään. Unohtu sekin tonne himaan. Niin Niin. Sitten kun toi on vähän laskeutunut toi isompi puu tosta pois, niin sit pistetään toi pienemmällä liekillä niin vettä tonne ja pienempää, ettei sit pääse sammumaan vaan. Tosiaan mulla on sit tässä vettä paljon mukana, niin saadaan sit sammutettua, jos tarve vaatii. Ei kauhean vissi pärjätä tälläkin määrän jo. Poimittiin ihan liikaakin, mutta nyt pistetään vettä tonne noin. Tosiaan pistäkää hei kommentti, jos haluatte lisää tämmöstä videoa, niin mä tykkään kokkailla kyllä luonnossakin. Toi varmaan riittää nyt tohon noin, tohon määrän. Hyvä kyllä tää hankinta tuolta Temusta. Siinä on kyllä tää muovikahva, mutta sorhi kirjoilu. Siis sulaa pois tosta sitten. Tois tarkoitus nyt muutenkin kesällä sitten lähtee vähän enemmän kuvailemaan tonne luontoon ja mulla olisi ollut toi tuulisuojakin tossa. Se jäi kotiin. Olisi voinut hyvin pistää tuohon. Tästä kyllä nauttii. Tässä voi olla vaan hiljaa ja katsoa maisemia ja kuunnella noita linnunlauluja. Paitsi toi hiukan häirintää kyllä toi lentokone tossa, mutta ei anneta se häiritä se enempää. Niitä menee varmaan tuossa 50 minuutin välein. Ei kyllä ihan tämmönen mesta ole semmoseen telttailuun, mutta olisi tarkoitus joskus niinku mennä tonne pidemmällekin. Telttailemaan tonne Lappiin tai mä luulen, että me voidaan nyt alkaa sitten pikkuhiljaa pistää noita nuudeleita tonne. Se on niin kuuma, että se kypsyy jo tossa, kun ei se tarvitse kiahahtaa. Niin elikkä siinä.
tästä näin, niin mehän joudutaan nyt sitten tekemään sille, että pistetään tommosia vähän pienempiä paloja tonne. Sittenhän täällä on tää tulinen mauste pussi, 2 kappaletta näitä maustepusseja, niin ne sit pistetään sinne kanssa. Loput tuolta tonne ja sit roskat reppuun. Ne voidaan sit heittää kotona roskia tuolta noin. Mulla on muuten Temusta hankittu tällainen. Tällainen. Saadaan sekin nyt sit käyttöön. Täällä on tota teräasetta, niin vähän kaiken näköistä nyt sitten käyttöön, mitä Temusta on hankittu. Tuulee kyllä aika paljon. Pääsee mikrofoni oikein todenteolla testiin. Täällä se luonnossa kaikki maistuu paremmalta. Pistää näitä kohta nämä mausteet tänne. Ja tää on tästä hyvä. Hyvä kyllä tää. Pistetään vähän tuohon ympärille tuota. Kaadetaan vähän tuota vettä pois tuosta noin. Täällä ei ainakaan lähistöllä pala mikään tämän jälkeen. Tähän täytyy jättää vähän kumminkin tuota vettäkin. Tuon verran. Mä tiedän näkyykö siitä, mutta tuolla pohjalla kumminkin suunnilleen se 8 tota, sanon nyt, ruokalusikan lista. Sitten pistetään maustepussi. No, pedi kuulee. Sinne. Niin kuin näkyy, sinne meni. Näkyykö? Joka tapauksessa meni. Sitten sekoitetaan. Noin. Takaisin tuohon vähäksi aikaa. Roskat reppuu. Lad. Noin, siellä on nyt sit noin tulinen mausteseos. Sekoitetaan vielä vähän tuolla kepillä kaikki tonne. Noin. Siellä näkyy. Näytääks me hyvin tänne videolle, niin
Aika viileä jo. Otetaan keppi avuksi. Oikein hyvä. Potki. Tää on oikein maukas, semmonen hyvä. Oi, oi, oi. Sotata. Heti juodaan kaikki nämä nesteet. Uhu. Nuudelit syöty, niin huhu. On tulista. Se on tälleen mettässä paljon tulisempaa, mitä himassa oli. Oi voi voi. Vähän pestää näitä. Oi voi voi. Mutta oli kyllä hyvä. Vähän otettiin tota kattilaa silleen pyyhitään puhtaammin. Vähän tota nokea pois, kun oli märkä vielä. Niin. Ettei repussa kaikki me liikaiseksi, niin mä sanon kyllä, että tää Japanin tai Kiinan versio tästä tässä voi fritehata ja kaikkea, niin tää on ihan 5/5 hankinta kyllä. Otan myöhemminkin mukaan, että seuraavaksi voisi jotain uppo paistaakin tällä täällä, niin metsässä luonnossani. Todella jees. Siitä vähän näitäkin. En. Nämä menee kumminkin pussiin vielä. Niin. Onks nämä kuumia vielä? Ei. Mut kohta lähdetään pyörähengelle taas.
jatketaan silleen vähän aikaa vielä video. Niin kiva, jos katsoitte tänne asti, niin jatkakaa vielä vähän matkaa, niin käydään vielä katsomassa tota upeata luontoa tuossa pyöräilypolun kautta, niin nähdään kohta. No niin, kohta lähdetään pyöräilemaan taas. Tää kyllä on jotenkin mieltä rauhoittavaa, tässä on oltu jo pari tuntia. Tää on hyvä tää Osmon, DJI Osmon tää kotelo, mihin sä saat nää akut tonne. Ne lataa tossa koko ajan. Näkyykö se tossa hyvin, niin lataa tossa koko ajan. Kun sä pistät tyhjä aku tonne, niin täällä on varhausta sen verran, että se lähtee lataamaan sitä. Niin tossa näkyy, kun vähän varjoa mennään, niin ne lataa siellä sitä ja sit sä pystyt käyttää sitä vähän ajan päästä, niin todella hyvä. Todella hyvä systeemi, niin. Mutta ei mitään, hei, lähdetään kohta polkemaan, niin katsellaan kohta pyörän päälle. Mulla on se odotus kyllä tästä mikrofonista, että tää toimii hyvin. Toivottavasti. Oli sen vähän halpakin, että jos laatu on hyvä, niin kyllä kannatti tilata. Sitten tosiaan kans ollut todella hyvä toi tosta noin, niin tuo pakka. Se on ollut ihan älyttömän hyvä. 400 kilometriä poljettu jo ja tää on kans sieltä Temusta, niin todella kyllä. Onks tossa vähän parempi valotus? Pistetään tohon tolleen. Niin todella jees kyllä toi pakka. Täytyy jossain vaiheessa tilata enemmänkin, jos kestää vielä se tonnin paikkeilla edes. Niin. En mä tiedä, mitä noi yleensä kestää sit noin. Mitä noi sit yleensä kestää kilometriä? Onko se joku pari tuhat vai jotain? Toivottavasti kestää. Lähetään hei polkeen. Ollut kyllä todella hyvä tää helkama fätti. Pistetään sähköavustus vielä päälle. Unohtu laittaa kokonaan. Ihmettelen, kun en varautunut ollenkaan tuohon noin. Silleen tuossa välillä on ollut aika kylmäkin, kun varjoa tuli, niin joutui pistää takio päälle. Oi, oi, oi. Ei mennyt pahasti. Huhhuh. Siinä oli liukas oksa. Oh. Hengissä ollaan. Aika hyvin kyllä lennettiin tossa. Hieno lento. Katsotaan, millainen kohan se oli sitten
Oikeako käydä katsomassa tuota? Tosiaan hei, tässä on nämä Temun kengät. Joo, niin kuin tuntuu todella hyvin kengät. Tossakin kastui vähän, mutta kyllä se aika hyvin piti sitä vettä. Jotain mukavaa. Luonnossa olla pyöräilemässä tai kävellen tai ihan miten vaan. Vähän kokkailua ja semmoista. Ei mitään näihin kuvia tunnelmiin. Mä jatkan hyvän matkan pyöräilyvien videolle, mutta me nähdään sitten ensi videolla. Pistä he kommenttia sitten, että haluatteko tämmösiä, niin tämmösiä videoita lisää vai oliko ne parempia siellä keittiössä kokkailut vai sekä että? Kyllä mä varmaan sitäkin jatkan. Saakeliet on näitä. Mä en kyllä mene yhdenkään mutalla tai kyllä pienää. On tää kyllä. Täytyy seuraava pyöräilykohde katsoa tuolta jossain vaiheessa, mihin menisi. Vähän sama systeemi. Evästä mukaan ja kokkailua videolle. Voisi seuraavaksi tehdä ihan kunnon nuotio ja tuommoista. Niin. Pistetään tämmöistä pyöräilyä tähän loppuun. Kukin kattoo, jos haluaa. Päästään jo. Aata tuli tänne. Ei ollut ihan sama suunta, mutta melkein. Tää on ehkä hyväkin, että tuntii tässä. Tässä on frisbeegolf-kenttä. Päästään koti tiskaamaan toi. Kattila ja tuommoista noin, tavarat paikoilleen ja evästä tekemään. Tai se on tehtynä jo, mutta kippoihin laittaa. Mutta. Tulee ehkä vähän pidempi video tästä nyt näköjään. Kaiken maailman. Tämä on ihan hieno alue. Jees, mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin, se on moro.